Mä oon Kirsi, mä oon sairaanhoitaja ja työskentelen HUSin palliatiivisessa keskuksessa. Mun nimi on Aino ja mä oon sairaanhoitajana HUSin palliatiivisessa keskuksessa. Palliatiivinen hoito on parantumattomasti sairaiden potilaiden hoitoa, jonka keskiössä on elämänlaadun parantuminen ja hyvä elämänlaadun ylläpitäminen. Mulla on siis tosi vahva tausta tässä palliatiivisessa hoidossa, että kiinnostuin niistä jo ihan uran alkupuolella ja hakeuduin sitten ulkomaille Englantiin töihin oppimaan lisää tästä palliatiivisesta hoidosta. Ja siellä ollessani sitten huomasin tämän palliatiivisen hoidon nämä erikoistumisopinnot. Mä sain työsähköpostiin tiedon, että tällaiset opinnot olis alkamassa. Ja mua on aina kiinnostanut palliatiivinen hoitotyö. Opintokokonaisuus oli tosi laadukas ja se vastaa ihan täysin työelämän tarpeisiin. Siinä opinto-ohjelmassa kaikki tehtävät tuntui tosi tarkoituksenmukaisilta. Siinä oli tosi syvällistäkin pohdintaa. Mun mielestä Diakissa näkyy selkeästi Diakin arvot ihan käytännössä. Että siellä kohdataan ihminen tosi yksilöllisesti ja lämpimästi ja huomioidaan semmoiset yksilölliset elämäntilanteet ja on semmoista joustavuutta. Ja jotenkin semmoisessa ilmapiirissä oli hyvä olla opiskelijana. Ja se myös vaikutti varmasti se ilmapiiri sit siihen ryhmäytymiseen. Et mä koin, että tämä opiskeluryhmä, vaikka oli kyse vuoden koulutuksesta, niin hitsautui tosi tiiviisti yhteen. Meidän ryhmästä näki sen, että tämä koulutusohjelma niinku sytytti sellaisen innon. Tosi moni on löytänyt uusia työmahdollisuuksia nimenomaan palliatiiviselta kentältä. Mä suosittelisin tätä koulutusta kaikille semmoisille hoitajille, joita kiinnostaa ensinnäkin palliatiivinen hoitotyö ja jotka kohtaa omassa työssään eri erikoisaloilla palliatiivisia potilaita. Jos on vähänkin kiinnostusta tähän alaan, niin tästä voi saada varmasti paljon irti ja tämän koulutuksen kautta voi oppia kehittämään palliatiivista hoitoa siellä omassa työyksikössä.